aikaa. Moi! Moi! Me tehdään nyt tällainen ostosvideo. Ostosesittely. Niin, me käytiin Helsingissä tänään. Wow. Niin me ostettiin sieltä kaikkea. Kyllä. Aloitetaan. Tehdäänkö me sille vuorotelle? Joo, vaikka sä voit ottaa. Halvin ostos. Ja mä en muista muuten näiden kaikkien hintaa, mutta halvin ostos. Tällaiset. Mitä tarkentaa? Oh fuck. Niin, tällaiset kuoret H&M:stä. Nää maksaa silleen. Mä ostin Nellin kanssa nää silleen yhteiskunnalliset BFF-kuoret. Tällaiset. Niin, nää maksaa yhteensä niinku euron. Niin, eli molemmat niinku 50 senttiä. Niin paitsi Nelli maksoi ne kokonaan. No niin. Jepa. Sitten mä ostin niinku tuolta Stadiumista tällaisen bikini yläosan. Mä en yhtään muista paljon se maksoi. Ja sitten tällaisen alaosan kanssa. Nää ei oikein sovi yhteen, mutta Siinä on hinta. 90. Niin, ja sitten toinen oli varmaan saman verran enemmän, katon. Joo, molemmat maksaa 9,90. Ja ne on tosiaan Stadiumista. Niin. Mikä on mun seuraava? Vaikka joku tällainen joku Garnierin joku. Mä en tiedä ollenkaan mikä tää on, mutta tällainen naamanpesusysteemi. Ja tää maksoi 12 €. En mä ihan varma, mä en ollenkaan muista suunnilleen. Ja tää on, mistä tää on? Mä en muista. Tää on jostain kaupasta. Tää on varmaan tyyli ihan perus K-kaupasta. Ai. Sitten mä ostin The Body Shopista tällainen perus tällainen rasva. En mä tiedä, se on joku pähkinä, en mä tiedä. Mut se oli ihanaa. Ja älkää kuunnelkaa nyt ääniä tuolta taustaa, siellä kuuluu vaikka mitä. Ja mun ostos oli Babylipsit. Mä ostin 2 Babylipsiä. Mä en tiedä minkä nimisiä näin niin on mut kuin Babylips. Maybelline Babylips. Tällaiset värit. Vai näettekö te? Volaa. Ja mutta oli suonenvetujalkaa. Niin, mutta siis nää maksoi, paljon nää maksoi? 4,90. Eiku 4,2. Eiku en mä ihan varma. No, jotain 4 jotain. Mä ostin nää Stokkalta. Ja. Minä kans ostin tällaiset. Näkyykö? No kuitenkin tällaiset. Babylipsit. Niin, ne maksoi saman verran, se jotain 4. Sitten Tai se oli niinku silleen niinku oliko se nyt 4,20 kappale? Ei molemmat yhteensä. jep. Ja mulla tietty maksaa saman verran. Sitten me käytiin Starbucksissa. Tää muki on ihan kakkanen. Ja tässä lukee mun nimi. Me säästettiin ja me ei ole vielä ehditty pesemään näitä, että siksi nämä on tällaiset likaset. Mut nää maksaa 4,90. Jepa. Ja mikä me otettiin? Caramel cream. Niin. Sä voit nyt seuraavaksi. Koska mä Sitten mä ostin H&M:stä tällaisen, mikä tää on? Tällainen joku kasvonaamio. Tää maksaa vaan euron. Ja mulla on ollut näitä kerran ennenkin, niin nää on ihan sikaisia, niin sit mä ostin. Mä ostin Seppälästä tällaisen ihmeen, niinku, mitä tää nyt on, vartalla tuoksun. No, ihan sama. Joku Temust, joku. Mä en pysty tarkentamaan. Tarkentaa lähellä. Joku tollanen. Siinä on tollaista. Se ei nyt näy, mut kuitenkin tällaista se tuoksuu hyvältä. Jep. Mun ostos Body Shopista. Body Shop. Niin on 2 huulirasvaa ja nää kans maksoi niinku lähemmäs 5 €. Ja mä en muista. Tää toinen on mansikka ja tää toinen on joku random. Jos joku appelsiini eikä tuo.
Joku appelsiini. What Joo. the hell? Joo, ihan sika hyvä. Ja ne on tän näköiset. Ja sitten mä ostin sieltä kans joku pähkinä taas. Kuitenkin tollasta. Toi on se sama, mutta toi on vain niinku huulirasvaa. Niin. Ja se on ihan... Niin on. Mikä? Mä ostin ripsivärin. Missä mä ostin tän? Muista. Ehkä Stokkalta vai jostain kaupasta, missä myydään Lumenen tuotteita. Kertoo paljon. Ja Siellä missä ei myydä. älä. Tällainen perusmaskara ja maksoi 8 euroa, 7 euroa. Ja on hyvä. Sitten mä ostin tällaiset. Peruskuoret. Niin, ne oli ales 3G. niin, 3 euroa. Ne on ihanat. Ja mä ostin perusvalkoisen topin H&M:stä. En tiedä hintaa, enkä onko sitä eka hintalappua enää. Niin, ja kaikki tietää mikä on valkoinen perustoppi. Jepa sit mulla ei ole enää kuin yksi. Mä ostin tällaisen muistikortin mun kameraan, koska mun vanha meni hukkaan. Yllätys. Tää oli Stockalt yksi 13 euroa. Koitan tältä. Jotain sellaista. Tällainen Ota pestä. No niin. 8 GP. Ja mulla on vielä ostoksia. Mä ostin sellaiset kuoret kuin Nelli. Tällaiset Berhes-kuoret. Tää tarkennus on täällä paskoa. Tästä tulee aika pitkä video. Jäävi. Ja. Niin, mut mä ostin nää ja nää maksoi 3 euroa. Onko sulla nää? Makun smashy 5 eurolla. Mäkin ostin, mutta mä söin ne jo. No, mä ostin 3 eurolla. Ja sit me ostettiin, vai mä en ostanut, mulla oli leffalippu. Ja ne osti leffalipun. Me käytiin Jep. leffassa. 7 euroa. Jep. Sitten mulla on vielä tällainen paita. Tää maksoi 5 euroa. Oikeesti tää Varpin. Stadiumista. Niin. Juuri sieltä. Joo, olisin. Ja tää on Ginatrikosta, sieltä aletuista maksoi 5 euroa. Mut hei. Ei tarkentaa. Mistä Niin. pitää tarkentaa? En tiedä. Mä en osaa. Mistä? Niin, mut kumminkin. Ositte. Sori, tätä videoa menee vähän tähän. Voi No niin, Pois oota. moikka! Eli Eikä muuta. Nyt ei näy. jotain, että toivottavasti tykkäsitte ja mitä muuta. Laittakaa peukkuja, Nyt tykkäsitte näkyy. ja kommentoikaa, jos te haluatte samaa mitä meillä ja minkä verran ne maksaa jotain. Et tykkäsittekö meidän ostoksista? Ja niin, toivottavasti tykkäsitte ja Niin. hei hei! Heippa! Ei se. Sitten mä ostin kans tällainen hoitosuihke. Tällainen hieno. Se on kivaa. Niin sitten tää jäi. Niin mä ostin kans tällasen. Niin se ihan kun se tuli väliin. Kato sitä.